Tää on epistä. Siis se, että mä oon niinku ryhtynyt ahdistuksesta kasvissyöjäksi ja aloittanut lentolakon, kun mä oon miettinyt, että se kuormittaa ympäristöä hirveästi. Ja sitten mä luen tämmösen lehtijutun, missä sillä mitä sä teet, niin ei sillä olekaan niin hirveästi merkitystä. Mua harmittaa se, että mä oon ahdistunut ihan turhaa tästä ilmastonmuutoshommasta, eikä mun tekemisillä ole mitään merkitystä. Twiittasin aiheesta. Mä twiittasin, että nyt Helsingin Sanomat antaa synninpäästön kaikille. Ja sit mut heti Twitterissä pussitettiin, että näin. Ja sit mä huomasin, että ei tää Twitter-homma nyt oikein ollenkaan mun juttu. Sun artikkeli jotenkin kertoo, että nyt on tämmöisiä muita, mitkä on niin isoja syyllisiä, että ne valinnat, mitä mä oon tehnyt, niin onko se merkityksettömiä? Niin, mutta noista kysymyksistähän toikin juttu lähti. Ja se on siis tosi vaikea kysymys, koska sehän on just loputon se ketju, että kuinka pitkälle voi sanoa, että no tälle ei ole mitään väliä. Että voi sanoa, että mun päästöille ei ole mitään. Voi sanoa, että suomalaisten päästöille ei ole mitään väliä. Voi sanoa, että eurooppalaisten päästöille ei ole mitään merkitystä. Ja tavallaan se on totta, koska lopulta, jos vaikka Kiina ja Yhdysvallat hoitaisi tämän keskenään, niin se olisi vähän niin kuin siinä helposti. Mutta sitten kun se on paljon monimutkaisempi, siihen just liittyy kaikki moraaliset ongelmat ja se, että miten ne Kiina ja Yhdysvallat sit saadaan tekemään asioita ja onko hyvä, jos joku näyttää esimerkkiä, onko sillä mitään vaikutusta. Ei musta sitäkään ei vielä tiedetä, että miten se menee, mutta kyllä mä nyt olen sitä mieltä, että on reilua tehdä jotain. No mutta mitä isompaa ei tapahdu, niin siitä vaan taimaahan, että koska ei se sit muuta mitään, mutta... En suostu uskomaan, että valinnoillani ei ole oikeastaan merkitystä. Voiko muka lentää huoletta ja unohtaa hiilijalanjälkeni? Kuinka paljon nyt omasta hiilijalanjälkeeni pienennän. Sillä on toki merkitys, mutta sitä voi jokainen ajatella, että kuinka suuri merkitys sillä on, kun maailmassa on 6 miljardia muuta tai yli 6 miljardia muuta ihmistä. Mutta se, että ihmisethän hirveän paljon kulutusvalinnoissa seuraa toisiaan, koska suurin osa ihmisten kulutuksesta on täysin aivotonta. Vähän jotkut kollegat on sanonut, että ollaan autopilotilla, että toimitaan vaan ympäristöohjaa tai muut tekee tai ajattelematta asiaa sen kummemmin. Että minkälaisia vaikutuksia kulutusmuutoksilla on toisiin ihmisiin on oikeastaan. Musta se on tärkeää nähdä, sekin on tärkeää nähdä poliittisena tekona, semmoisena, että täällä on joku, se on vähän kuin biljardipallo, että se pistää jonkun toisen pallon sitten liikkeelle. Silloin se on musta tosi tärkeä. Semmoisena, että istuu himassa ja ei käytä sähköä, niin... Tarkoitatko se sitä, että tavallaan nyt esimerkiksi mun yksilövalinnat, niin tavallaan, että sit minkä sorttista dialogia mä käyn vaikka esimerkiksi mun lähipiirissä, niin se on merkityksellisempää kuin se mun yksittäinen kulutusvalinta. Niin. Paitsi että tietysti se on, sun oma valinta on tietysti tärkeä siinä dialogissa. Niin. Se luo uskottavuutta sulle. Niin. Ja sen takia on myös tärkeää, että me muutetaan niitä yhdessä, ei ainoastaan niin, että yksittäinen ihminen kiroilee ja yrittää muuttaa omaa elämäänsä, vaan myös työpaikalla kysytään, että miksi me tehdään näin. Tai taloyhtiössä kysytään, että miksi me tehdään näin. Voitaisiko me tehdä toisella tavalla. Se voi olla, että ei mun teoilla ole merkitystä, mutta voi olla, että koko Suomen teoilla tai päästöillä ei ole merkitystä. Niin miten mä voisin sitten jotenkin vielä järkevästi suhteuttaa mun omia arjen kokemuksiani tuohon niin, ettei mulle tule se ajatus, että millään ei ole mitään väliä? No ensinnäkin, itse ajattelisin, että se on ainakin kahdella tasolla. Ensinnäkin tietysti se, että mitä Yhdysvallat ja Kiina tekee, niin ei ole tavallaan, ne ei ole irrallaan siitä, mitä muussa maailmassa tapahtuu, eikä niiden päätökset tapahdu missään nimessä irrallaan sitä, mitä muussa maailmassa tapahtuu.
kai me ajatellaan, että moraalinen toiminta on jotain sellaista, joka velvoittaa meitä, koska se on oikein. Se vaan yksinkertaisesti on oikein toimia niin. Ja jollain muulla tavalla toimiminen se on väärin. Ja mä luulen, että ilmastonmuutoskysymyksessä, ja jos me ajatellaan juuri sitä, että millä tavalla me ilmastonmuutoksen kautta esimerkiksi vaikutetaan tuleviin sukupolviin, ja me ollaan vasta nyt alkamassa ymmärtämään, että minkälaisia moraalisia ulottuvuuksia erilaisilla arkipäivän valinnoilla itse asiassa onkin. Nämä tämmöiset kollektiiviset toiminnan ulottuvuudet ja tämmöiset, niin nämä on kauhean uusia meille. Ja tämä on varmaan se moraalinen haaste, joka meillä nyt tällä hetkellä on, että me pikkuhiljaa aletaan ymmärtää, että hetkinen, niin. Se saattaakin olla niin, että itse asiassa tällä, että mitä mä yksilönä minkälaisen lähiympäristön, naapuruston kesken mä toimin ja miten me siellä toimitaan ja miten se vaikuttaa sitten, että Suomen valtion kautta globaaleihin ilmiöihin ja niin poispäin, niin mulla saattaakin olla joku rooli tässä. Ja mä oon ihan oikeasti vastuussa siitä. Miten se yksilön valintani sitten ihan oikeasti alkaa vaikuttaa? Ja tämä on sitä kautta niin kuin tosi vaikea kysymys, että ilmastonmuutosta ei voida pysäyttää kulutusvalinnoilla, mutta ei ilmastonmuutos voida pysäyttää ilman kulutusvalintojakaan. Poliitikot ei tee mitään, mille ne ei voi osoittaa hyötyjää, mille ne ei voi osoittaa, että toi halusi näin. Ja sen takia ihmisten toiminnalla ja valinnoilla on merkitystä. Et ennen kuin niitä tapahtuu, niin poliitikot ei tee muutosta. Ja nythän ihmiset venaa siitä, että poliitikot tekisivät sen muutoksen. Ja sen takia se, että näytetään, että hei, itse asiassa me ollaankin menossa tuonne päin, me halutaan erilaista elämää ja maailmaa, niin se on se, joka liikuttaa. Sen pitää tapahtua ennen ja sen jälkeen vasta poliitikot, ihan sama minkä värinen puoluekirja niillä on, niin uskaltaa tehdä jotain. Mulla tuli siis toissapäivänä huomasin sen lehtiartikkelin ja harmistuin siitä, että nyt on tämmöisiä isoja pelureita. Ja vain niiden tekemisellä on merkitystä. Niin voinko mä pääseekö mä niiden kanssa samaan peliin? Jos mä heitän täällä paperilennokin Suomessa, niin voiko se resonoida mitenkään sitten tonne? Siis ilmastonmuutoksestahan ei ole syntynyt minkäänlaista poliittista mobilisaatiota. Ja se on todella outoa. Mä oikein kiersin internettiä etsien, että minkälaista olisi. Ja se kaikki liittyy ympäristöön. Mutta tämähän ei ole mikään ympäristökysymys, vaan tässä on kysymys siitä, että minkälaista elämää meidän lapset elämää, elon jäämisestä ja elämänlaadusta ja tämän tyylisistä asioista. Mä sanoisin, että 2-3 vuotta niin sitä tullaan näkemään. Ja sehän on loistanut poissaololla. Että ei ole ihmisiä kaduilla. Ei ole poliittista mobilisaatiota, joka olisi jollain tavalla uutta, että se ei liity siihen vanhaan ympäristöliikkeeseen ja tähän vaan se liittyisi, koska ei tässä mitään ympäristöä suojella vaan ihmisiä. Tämä on mielenkiintoinen. Mä en ole koskaan kuullut kenenkään sanoa noin. Mun mielestä on ihan erittäin hyvä pointti. On. Ja se on ehkä osittain, että miksi on niin pitkään kestänyt ihmistä ikään kuin ottaa tämä tosissaan. Ne on ajatellut, että aina tämä oli sitä ympäristöasiaa. Mutta kun ei tämä ole sitä ympäristöasiaa, vaan tämä on jotain ihan muuta. Tämä on jotain ihan uutta. Tämä ei ole sitä 60-luvun lopulla tai 70-luvulla syntynyttä ympäristöasiaa, vaan tämä on jotain ihan muuta. Kuulemani perusteella olen siis osa kollektiivista muutosta. Vaikka en näe tekojeni merkitystä päivittäin, ei valintojeni merkitystä voi kiistää täysin. Ehkä en ahdistunutkaan ilmastonmuutoksesta turhaan.